Metalliporakoneella kun porataan reikä metalliin, reiän paikka merkataan aina pistepuikolla, joka löytyy tuolta. Kuulosuojaimet hyvä asettaa tässä vaiheessa kunnolla paikalleen. Niin, nyt siinä on riittävän hyvä jälki, että saadaan reikä tehtyä. Tästä löytyy 0,5 millin välein eri teräkoot. Terä laitetaan paikalle tänne istukkaan siten, että tähän ei tarvita lisätyökaluja, että ihan kun on 2 kättä käytössä, niin tämän saa. Täältä pidetään vähän vastaan ja tästä kiristetään, pysyy paikalla. On tällainen 2-akselinen ruuvipuristin täällä, millä saadaan sitten kappale paikalle. Liiallista voimankäyttöä välttäen. Semmonen napakasti, mutta ei hampaat irvessä vääntäen kiinni. Näillä 2 säätimellä saadaan nämä reikä ohjattua paikalleen hyvin. Tältä puolelta konetta löytyy kierrosten säätö. Kuten huomattiin, se reikä saadaan aikaiseksi hyvin kevyesti painamalla. Se on semmoinen kevyt tuntuma, että missään nimessä liian kovaa ei paineta tästä. Sen kyllä tuntee, jos terä on kunnossa, se on terävä, niin sen kyllä tuntee, että se lähtee poraamaan sitä reikää, vaikka sitä ei kovaa paineta. Kappale pois. Siisti reikä saatiin aikaiseksi. Ja aina kun terä otetaan pois käytön jälkeen, niin hyvä tekniikka on esimerkiksi pitää pikkusormella tuolta kiinni terää siten, että kun se irrotetaan, se ei pääse siitä ikinä putoamaan metallista pintaa vasten, koska silloin terä tylsyy helposti. Käytön jälkeen poran terät takaisin paikalleen. Tästä nähdään, että se istuu sinne mukavasti, mutta joissakin tapauksissa, kun se on kiinnitetty tuonne istukkaan, niin tänne poran terän varsiosaan saattaa jäädä ylimääräisiä nöölejä, tai miksikä niitä nyt sitten kutsutaankaan. Mutta varmistetaan, se putsataan aina sillä tavalla, että saadaan se tänne reikään istumaan loppuun saakka, niin on terät kunnossa ja siististi järjestyksessä.